siltan, äänet syttyy loistamaan. Esi musta, laitureihin loistua. Taas vartuu satamassa kuhia, yön riemu ottaa poika ottajaan. Tule myötä, tähdet syttyy tuikkimaan. Tule myötä, soitto herää pauhaan. Taas laulu raikuu, viinimoja kuohua. Taas kohtan ruusu, kohta poimitaan. Ken lähtee seurakseni tanssimaan? Kaiettyn lohtu pikarista sallitaan. Jos lemmen tahdon sulle lahjoittaa, taas kohtan ruusu hetkeks ovistaan. Tänä yönä onni suosi rohkeaa, tänä yönä lempi tarjoo hehkuaan. Tänä yönä hurmaa, huulet antaa kuumintaan, hän kotkan ruusu.